Ripuli, ripuli, ripuli on märkää kakkaa. Ripuli, ripuli, ripuli on kosteaa. Ripuli, ripuli. Joo, paskahajuiset tunnelmat heti tänne aamutuimaan, että eilen rupes Bruno ripuloimaan ja koko yö on tuossa ripulikakalla käyty ja heti se hirveästi on nukuttu. Ja silti oli ripulia kengellä ja ties missä saatana. Niilokki on kunnon palakinut, saanut katsoa tuosta aamusta videon, niin telekkaria on saanut ja polkupyöryä ja pleikkari nelosta ja kaikki, niin siinä on ilmeisesti nyt tuossa käynyt niinku silloin edellisenkin kerran, että Marko Poo ei saanut silloin palakintoa sae, jotta perkele kuppasia kirjoja sun muuta ja kuten niin yleisen suosikin parhaas äänestettiin ja niin kuin Niilokki äänestettiin nyt parhaas, niin minä en tiedä, onko se Niilo edes suonut mitään sitten sitä tupeikonista, niin se on jännä, että joutuu niin kuin yleisö, joka sitä on äänestänyt, niin ne joutuu sitten ne palakinnot hankkimaan. Tämä on se yksi syy kanssa, minkä takia minä en tuollaisessa tapahtumissa käy, että jos joku poikkee sitä valtavirrasta, joku poikkee pikkusenkin sitä valtavirrasta, niin näin kohdellaan sitten. Että jos ei kuulu siihen valtavirrasta, että siellä nuollaan toisen persereikiä kielruskeina, niin se asenne ei ole se, että nuollaan siellä toisten persereikiä ja asenne on se, että elämä on aina ihanaa, jee, kaikki on vitun ihanaa ja mitään pahaa ei tapahdu ikinä, niin niin sillä on kaikki hyvin. Mutta sitten jos poikkee pikkusenkin sitä valtavirrasta saatana ja videot on erilaisia kuin niillä, niin ei niitä näköjään sua. Kyllä se niin vaan on. Tuuttaa tuommoiset saatana.